Morjesta, morjesta. Eli nyt tällä kertaa ollaan matkalla tonne kevään kisoihin. Siihen olisi aikaa tällä hetkellä semmoinen 14 viikkoa. Ennen kuin mennään siihen enempää, niin voisi semmoisena pikakelauksena käydä tämän off-seasonin, mikä tuossa sitten 2010 kisojen jälkeen vietettiin sitten ennen tätä alkanutta kevään tiettiä. Nopeasti käytynä siinä, niin tietysti kisojen jälkeen oli jakso, milloin vähän pumppailtiin koko roppaa läpi, annettiin vähän nivelille löysää sun muuta, mutta tietysti kovaa reenate. Sen jälkeen analysoitiin vähän sitä, mitkä on heikompia kohtia niille sitten, niin se oli sinne, eka lähti jalkapainotteinen ohjelma, sitten sen jälkeen pikkasen muutettiin, käytiin välidiettiä siinä, sitten uudestaan niin taas jalkapainotteinen ja loppuun semmonen kunnon käsipainotteinen. Offista muuten se, niin sanotaanko, että meni yllättävänkin hyvin ainakin loukkaantumisten puolesta. Että ei niin kuin mitään pahempia, mitään semmoisia ei ollut, että olisi tarvinnut reenejä jättää kesken. Tai jättää välipäiviä reeneihin. Lenssuilta vältyttiin ja niin edespäin. Että. Eli jaloille kotettiin näitä erikoissettejä. Että siinä oli nyt todellakin rankkoja reenejä. Että sanotaan, että jalkareeniä, etureeniä, että saattoi olla se 3 reeniä viikossa. Ja kovilla volyymeilla. Ja triplasarjoja, nelikertaisia sarjoja, kaikkea mahdollista, että kyllä siinä niin, kerta jos toinenkin konttailtiin salin lattialla, että toivotaan, että sitä kautta on tullut tulosta sinne jalkaosastolle. Käsireenien puolesta se, mikä loppuun vedettiin, mikä oli aika tiukka ja sitä kautta ehkä niin, pientä kipuilua tuonne kyynärpäihin niveliin, mutta ihan hyvänä kokemuksena uskon, että EDT-reeniä käsille, missä saattoi tulla se 120 sarjaa per viikkokin käsille, sekä hauis että ojentaja, että siinä vedettiin käytännössä ilman palautuksia niin paljon kuin lähtee, että siinä ei paljon kättä nosteltu enää sitten treenin jälkeen, tai aika tiukkaa settiä sekin. Nyt ollaan siis 14 viikkoa aikaa, on tuonne kevään kisoihin, eli Turun fitnessklassikkiin. Siihen se on niinku tässä ensimmäisenä tavoitteena. Tietysti siihen ympärille, mitä osuu näitä muita GP-kisoja, niin sinnekin mahdollisuuksien mukaan, että tietysti sen mukaan edetään, mitä kuntokin näyttää, ja päätavoitteena siis kuitenkin on tuonne Turun fitnessklassikkiin. Kisadietille lähdettiin 3 viikkoa ennen joulua sopivasti, tietysti saatiin käännettyä siihen jouluherkukki sitten tälle niin peruslinjalle, mitä tässä on nyt kuitenkin joka tapauksessa koko offi tullut koko lailla syötyä. Eli samaa podisafkaa, että siellä ei kinkkuja eikä muita ollut, että vedettiin samat riisit ja naudanlihat siihen joulupöytään, mutta se nyt ei ollut mikään ongelma. Sitten eteenpäin, diettiä on nyt tosiaan ollut 6 viikkoa takana. Mielenkiintoista verrattuna edelliseen, että joka viikko ollaan vaihdettu reeniohjelmaa. Se on niin tuo oman mielenkiintoisen. Tietysti tulee paljon uusia liikkeitä sun muita, mutta sanotaanko, että ei sellainen nälällisesti tai muuten ole vielä niin kuin yhtään dietiltä tuntunut. Että eihän siinä hirveitä laskuja ja samalla ruokavaliolla mennään, mitä on pidetty koko offikin. Dietille lähdettäessä niin tehtiin alkuun tietysti se pienehkö pudotus siihen. Kalorit verrattuna edelliseen diettiin hieman pienemmät, mitä oli, lähdettiin silloin 2010 dietille. Lähtökuntokin ainakin pyritty pitämään muutamilla välidieteillä vähän tiiviimpänä ja tiukempana. Sillä on kuitenkin iso merkitys lähtökunnalla aina sitten sinne lopputulokseen. Eli kun joka viikko on tässä vaihdettu reeniohjelma, se on käytännössä niin, että 4 erilaista ohjelmaa ja niitä pyöritetään siinä. Ja tosiaan niin kuin 6 viikkoa on takana, niin koko lailla jokainen viikko on ollut omanlaisensa. Eli tästä viikosta nyt sen verran, että esimerkiksi maanantaina rintaetureidet, mistä rinta vähän voimapainotteisempana ja sitten siitä etureisille enemmän volyymiä ja sillä lailla tiukoilla. Ei mitään pidempiä palautuksia eikä mitään, että siinä pysyy semmoinen hyvä happivaje koko ajan päällä. Sitten tästä reenistä esimerkiksi nyt mitä tehtiin, niin nyt otettiin
otettiin selkä ja takareidet, mistä vastaavasti sitten taas alkuviikkona oli toisinpäin, oli takareidet selkä, eli takareisille vähän lykkäsempää settiä ja selälle vähän pitempää, ja nyt sitten taas samaa toisinpäin ja tietysti liikkeitä vaihdella. Eli tähän tiettiin tosiaan, kun pyritään, kaikki reeniohjelmat on ollut siihen, että siinä pyritään pitämään ne palautukset mahdollisimman lykkäsenä melkein nollissa, että koko reenin pysyy semmoinen kova happivaje päällä, mikä on sitten taas verrattuna edelliseen diettiin, niin se on ollut vähän erilainen ja toisaalta ainakin itsestä tuntuu, että siinä on se tekemisen meininki, kun happi meinaa loppua koko ajan ja dietillähän tässä ollaan, että mitähän se nyt vähän tuntuakin. Erikoisuutta tai erilaisuutena tähän diettiin myös, että kyllähän sitä lihashuolto, mikä on tärkeää, sitä viime dietilläkin tuli venyteltyä, rullailtua ja niin edespäin, mutta ihan hyvänä mukavana lisänä sai semmoisen, että tällä dietillä tullaan nyt ihan sinne melkein loppuun asti, niin hoitaan, että siinä on puolitoista tuntia, vajaa kaksi tuntia hierontaa, että sai niin kaverilta, ketä valmistuu urheiluhieroiksi, sai tämmöisen mahdollisuuden. Hän siinä sitten samalla hio omia taitojaan tai valmis taitava kaveri ihan on. Omalta osaltaan se on niin nämä hieronnat ja näin, ne on niin esimerkiksi näitä, mitä tuli sitten varmaankin se EDT-treenijakson aikana, eli niitä kyynärvarren kipuja ja kyynärpään kipuja, mitkä oli aika koviakin välillä, niin tämän hieronnan kautta, niin se on niin kuin nyt alkaa olla ne kunnossa ja sama muutenkin, että palautumiseen, selkäjumeihin, jalkajumeihin, niin se on ollut ehdoton apu. Nyt tosiaan vasta 6 viikkoa diettiä takana ja 14 viikkoa edessä, että tahti kovenee ja tiukempaa duunia ja katsotaan, jos saataisiin vähän lisääkin videomateriaalia tuosta dietin varrelta.